Käyttöohjeet hukassa. Mistä naiseen saa käyttöohjeita? Onko siellä olemassa minkälaisia manuaaleja? Kaikkiin teknisiin laitteisiin on olemassa kunnon ohjeet. Sellaiset, että tämmöinen junttikin ne ymmärtää. Jos vika ilmenee, siellä löytyy ratkaisu nopeasti. Ja ennen kaikkea vian syy on aina looginen. Otetaanpa helppo esimerkki siitä, kuinka vaikea miehen on ymmärtää naista. Palasin juuri viikon kestäneeltä yhdistetyltä työ- ja rentoutumismatkalta. Olin muun muassa Riiassa ja täytyy kyllä sanoa, että siellä ei tytöt ujostellut. Sikäläisillä naisilla on outo tapa. Ne tanssii tango ympärillä vähissä vaatteissa ja lupaavat tehdä sitä myös alasti, jos maksaa tietyn summan. Kerroin tästä oudosta kulttuurista myös naiselleni. Myöhemmin, kun väistelin esineitä, niin tajusin, että se oli virhe. Naistani eivät kiinnostaneet vieraat kulttuurit. Naistani ei kiinnostanut edes tuliaisiksi tuomani maksan vaimea vihellys. Akka vaan motkotti ja nyt parisuhteemme sirpaleiden keskellä ihmettelee, että kuka helvetti suututti naisen sillä aikaa, kun minä olin poissa. Onko talossani käynyt toinen mies? No, ehkä tästä selvitään ilman avioliittoneuvoja. Naisen lepyttely on nimittäin olemassa omat kaavansa, joiden avulla voi päästä kuukauden pituisen mykkäkoulun ja pihtauksen ja mikroaterioiden jälkeen jopa tyydyttäviin tuloksiin. Sääntö on unohda tekniikka ja loogisuus. Tärkeintä on jälleen kerran löytää itsestään täysin uusi ulottuvuus. Tarkoitan miehelle tuntematonta aluetta. Tunteita. Täytyy osata osoittaa tunteita ja puhua niistä. Tunteet on se outo käsite, johon ei törmää Piltämän luettelossa, Tekniikan maailmanlehdessä tai K-raudan remonttiosastolla. No, nyt lässytän siis paskaa minkä kerkeen. Ja osallistun arjen pikkuaskareisiin. Siivoan talon, haravoin lehdet, teen ruuat ja yritän olla hyvä isä. Hyvä isä tarkoittaa sitä, että hoidan ja kasvatan lasta juuri niin kuin nainen haluaa, sillä se on ainoa oikea tapa. Maksan laskut mukisematta, putsaan öljynpolttimen ja vaihdan sen suuttimen. Videolaite on imassu Fröbeli-palikoiden videonauhan. Pidin sitä lahjana Jumalalta, mutta korjaan sen silti. Puran pihakeinun ennen talven tuloa. Tähän samaan tohinaan sattui isänpäiväkin ja pöly laskeutuu hetkeksi. Minulle kiikutetaan sänkyyn lapseni ja vaimoni yhdessä askartelema taulu. En saa tuhehduksesta mitään tolkkua. Minulle kerrotaan, että taulussa on tyttöni käden jälki. Melkein kysy, että mitä vittua mie sillä teen, mutta yhteisen edun nimessä saan vedettyä sanat takaisin viime hetkellä ja näin varmistan aamun rauhallisen kahvihetken. En usuta naistani lähtemään yksin tai kavereidensa kanssa baariin tai reissuun, sillä nyt hän odottaa yhteistä laatuaikaa juuri minun kanssani ja minun tehtäväni on keksiä meille se yhteinen tekeminen. Se on kyllä vähän hankalaa, sillä mielikuvitukseni naisen kanssa puuhailuun rajoittuu petipuuhiin. Eihän niiden kanssa muuta voi tehdä, saatana. Sanon pari kertaa päivässä, että rakastan. Muistan kosketella aina ohi mennessäni. Ei kuitenkaan mitään perselle taputtelua, sillä se saattaa olla vielä liian suoraa toimintaa. Kannan kukkia pöytään. Se on asia, jossa ei naisen kanssa voi koskaan liioitella, vaikka sitä tekisi joka päivä. Maalaan ja tauotan runollista puhetta niin perkeleesti. Kun näiden lämmittelyjen jälkeen aika on kypsä, ehdotan seksiä ja laitan siihen itseni kokonaan likoon ajattelematta samalla formuloita. No, eli löytyyhän ne käyttöohjeet kuitenkin. Minun täytyy vain ainoastaan yrittää tosissani. Minun täytyy sisäistää ajatus. Parisuhde ei ole itsestäänselvyys. Just. Pitäkö pillus? Mie en tuollaista klisee paskaa sulaa.